Moikka! Tervetuloa Hi-Fi-Bikesin tiloihin taas. Mulla on täällä Sami. Samin kanssa me tehtiin suunnilleen vuosi sitten jakso nimeltä Tärkeät päivitykset maastopyörään. Ja me listattiin siinä, jos ette ole katsonut, niin katsokaa toki jakso, mutta me listattiin siinä, että jos sä oot valkannut järkevän aloitusfillarin, niin siinä ei semmoisia superkalliita päivityksiä pitäisi olla heti tiedossa, mutta olisi hyvä katsoa gripit, polkimet ja renkaat sellaisiksi, jotka sopii sulle. Eli kaikki kosketuspinnat, ne pinnat, missä kuski koskee pyörään tai pyörä koskee maahan. Ja mulla on Summum R Mondrakerin DH-pyörä ja siihen on nyt tehty grippivalinnat, polivalinnat, vaihdettu Maxxiksen Assegaita renkaiksi ja päivitettiin jarrut, joten mä oon hirveän tyytyväinen siihen pyörään. Eikä oikeastaan ole mitään syytä paitsi että maastopyöräilijä tekee aina mieli päivittää pyöräänsä, joten tää on oikein hyvä paikka sitä varten. Joo, tervetuloa Janne taas tänne meille ja tosiaan tää on ihan, täällä kun käy töissäkin, niin tää vähänkään kun tykkää maastopyöristä tai pyöristä ylipäätänsä, niin tää on vähän vaarallinen paikka olla töissäkin, että äkkiä tuossa keksii aina pientä päiviteltävää tai justiinsa vähän tyttöystävä pyörää uutta tuppia, että saa uutta väriä ja kaikkea, niin just näin. Mä oon kutsunut tätä paikkaa karkkikaupaksi jo vuosia ja nyt uusien tilojen myötä tää on melkein entistä karkkikaupampi, kun te olette saanut vielä paremmin kaiken esille vielä. Kyllä, joo. Katsotaan mitä kaikkea me keksitään pientä Pimp My DH-ajatusta meikäläisen Summumiin. Ensimmäisenä nappasin jo monessa pyörässä hyväksi todetut Racefacein Atlas-polkimet. Iso värivalikoima on muuten erinomaisissa polkimissa ehdoton plussa. Koko kauden kovaa ajettuinakin ne näyttävät edelleen hyvältä. Tämä liilan ja sinisen värejä sekoittava pyörä tuli vähän tylsästi mustilla etuhaarukan tarroilla. Päädyin siis tilaamaan custom-väriset tarrat keulaan ruotsalaiselta Slick Graphicsilta, joka tekee lisensoituja tarrasetteja kymmenien valmistajien osiin. Jarruiksi vaihtuivat italialaiset Formula-kurat. Vaikka näitä löytyy monessa värissä ja ovat kovasti komeita, niin syy vaihtoon oli kyllä puhtaasti jarrutusominaisuudet. Kanavaltani löytyy kokonainen jakso näiden jarrujen asennuksesta, ilmauksesta ja testauksesta. Sitten oli aika päästää Hi-Fi-Bikesin mekaanikko Ajan taas iltavuoroon pyöräni kimppuun. Tarkoitus oli vaihtaa uudet kammet ja uusi eturatas. Uudet kammet kuitenkin vaativat myös uuden bottom bracketin eli keskiön, joten aloitimme siitä. Vanhan DAB-keskiön auki saaminen vaatii usein voimia, joten tässä Ajanin kikka irroitukseen. MacGyver shit. Mechanic's favorite tool. Dupikeskiä sillä riitakireellä. Oh my god! Just because dub. There we go. Eturattaaksi valitsimme pyörän väreihin sopivan komean Racefacein Direct Mount eturattaan. Koska valitussa eturattaassa oli 2 hammasta enemmän kuin poisotetussa, oli myös eturatasta suojaava bashguard vaihdettava hiukan suurempaan. Sitten paksut rasvat sisään ja uusi keskiö paikalleen. Uutena keskiönä toimii Racefacein yleiskäyttöinen VSA 30. So this hole matches up with the crank. The same tool as a cassette bottom bracket. Raceface Atlas-kammet ovat tukevat DH-kammet, mutta keveytensä puolesta sopisivat mihin tahansa maastopyörään. Uudet kammet ja eturatas paikalleen pienen ketjuohjurin säädön jälkeen.
Lopuksi nätti uusi ketju vanhan hitusen ruosteisen tilalle ja pääsemme siirtymään ohjaamon puolelle. Ohjaamon puolella halusin matkia Mondrakerin omia kuskeja ja siirtyä pidempään stemmiin. Summumit saapuvat tehtaalta vain 25 millin stemmin eli ohjaan kannattimen kanssa. Pidempään stemmiin minua kannusti myös Hi-Fi Bikesin työntekijä Eero Saarela, joka on yksi Suomen nopeimpia alamäkikuljettajia. Racefacein 50 mm stemmi antoi myös mahdollisuuden valita uuden ohjaustangon. Tästä karkkikaupastahan löytyy ohjaustankojakin melkoinen valikoima. Päädyimme löytämään sekä ulkonäöltään että käyttötarkoitukseltaan täydellisen tangon. Se on Racefacein alamäkipyöräilyn suunniteltu 35 mm Six hiilikuitutanko. Odotan mielenkiinnolla, miltä tämä tanko tuntuu käytössä. Gripeiksi vaihdoin vielä nämä uudet Odi CF:t, yli 2 vuotta kehitellyt supertahmeat gripit hiilikuituvahvisteilla. Siinä kaikki upgradeit tällä kertaa, ihastellaanpa vielä hetki lopputulosta. No niin, nyt on summumia tuunattu. Kertokaa hei kommenteissa A, mitä tykkäsitte päivityksistä ja B, mitkä on teidän mielestä parhaat pimppaukset pyörään. Kiitos Hi-Fi Bikesille ja jos katsoitte tänne asti, niin pistäkää vielä peukkoa videolle, kanava seurantaa ja me nähdään taas ensi kerralla. Moro!